Morjesta, soitteli. Minkälainen paketti meillä on? Nyt on monta. Näytä. Jätkä myy tiskinnalta tavaraa tänne. Kerrota Markolle mitään. Oho, onko teillä nyt Marko jälleen myynti näille tuotteille? On. Pikkuhiljaa herätellään. Minkälainen toimitusaika tämmöisellä on? Se on muutamasta viikosta kuukauteen. Joo. Nissan Skyline, siinä on RP30 ja siinä on ollut vähän sitä epäilystä, että kestääkö se kierroksia tällä normi, tai kestääkö se öljypumppu niitä kierroksia, mitä halutaan ajaa, niin nyt sitten tilattiin siihen kuivasumppusysteemiä. Katsotaan, miten kiire me saadaan tästä aikaiseksi, kun kesällä pitäisi saada tämä vielä tuonne toimivaksi, niin Finjectorilta näitä nyt sitten voi kysellä, jos kiinnostaa kuivasumppuja hankkiin. Niin. Hei, mennään nyt ottaa noin. No niin, eli ihmetellään vähän, että minkälaiset nämä ripsin järjestelmät on täällä. Eikö Rosberg varmaan se? Älä kutsu sitä ripsiksi. Jätkä tilas isolla rahalla. 11 rahalla. Ripsiä Australiassa. Tässä on pumppu, mä otan tän. Tuutko auttaa? Ota maksu. No ei mitään, tuu auttaa. No kai, sanon se tuo. Niin. Mä en yhtä somettaa, kun koko ajan pitää joo tehdä jo. Ei mitään, no siellä niin mä käyn. Mä voin pitää tauon. Oma, mun pitää viedä toi tietokone tonne yläkertaan, hei. Mulla on itseasiassa hyvä video ja niinkö? Vois tehdä, sit kun ne on tossa, niin sit vois kysyä silleen, että no, tupla tai kuitti. Ei, tähän leikkiin mä en lähde kyllä enää. Oisko se taas KSP? Miks mun syke on miljoona? Noni. Oota sitten. Se on kolmesta poikki sitten. Mikko, sanoksi sä jotenkin? Joo, NYT. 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 Vittu! Yksi. Se oli se eka. Se oli jo taso. Noni. Ja vielä viimeinen. Tasapelistä. Mä en tiedä, miksi sä suostut näihin kivipaperisaksipeleihin, kun mulla ei oo mitään panosta tässä mukana. Ja ainoa kuka tässä voi hävitä. Mä voin vaan hävitä tässä. Sä voit vaan hävitä. Sä et asettanut mitään vastapanoksia, mutta no, peli on jo alkanut ihan turha tässä kohtaa enää. No. On kyllä hieno setti. Vähän rumat venakopat kyllä. No niin. No voi sit kyllä ihan pitää kiinni, kukaan haluaa. No niin. No niin, NYT nyt. No mitä sä teet? NYT nyt. No niin. Yes, sain pitää estää kuivasuppujen. Siis mä jännittää ihan sikana. Ei sun käsi heilu. Ei kertoo kamerassa värisee. Kattokaa paljon mua jännittää. Näin paljon mua jännittää. Ei mut mun syke on ihan miljoona, koska mä luulen, että mä hävin tänkin. Mä hävin sen Wintersin ja sit mä ajattelin, että Makke voittaa aina mut kivipaperin Saksassa. Niin no, tämmösen sentään sai. Pääsee skaalariin. Mut toisaalta nyt tarkemmin, vähän jännittää. Tarkemmin kun ajattelee, että eihän mä tee tällä setillä helvetti yhtään mitään. No sä just sanoit. Pumppu ja säiliö. Niin, sä just sanoit äsken, että sä keräät rahaa ja kaikkia tavaroita sun seuraavaan autoon. Vittu, se tajus kerrasta. Miten sulla on noin hyvä muisti? Mennään itse asiaan. Eli meille tuli Australiasta kuivasumppujärjestelmä ja nyt me avataan nämä laatikot ja te voitte katsoa vierestä, miten on hienoa kilvi osia. Tosi kivaa. Markku, mitä sä teet? Mä asettelen nää takaisin tähän. Eiks ne ollut meille vielä? Nätisti, kun tosiaan ne oli jo aseteltu tähän. Sitten otettiin pakolliset vaatimat kuvat. Voinko ja me pakattiin nää takas. Voinko mä jatkaa? Eli me tehtiin Instagramiin semmoset päivitykset tästä setistä. Ja sit me oltiin niin innostuneita tästä setistä. Me selattiin ne kuvat, laitettiin kuva, mutta me ei muistettu, että me unohdettiin näyttää teille, että mitä me oikeasti ollaan ostettu. Varko se Sami kerkes pakkaat noin jo pois, niin nyt me laitetaan ne uudelleen tuohon esille, niin sit käydään kaikki nätisti läpi. Elikkä, mikä toi peltilevy tossa? Tää.
Niin. Tää on loiskelevy huohottimelle. Mitä se tarkoittaa? Sulla on täällä öljyä ja kun RP:t tunnetusti ilman loiskelevyä oksentaa, öljy tulos huohottimesta, niin on loiskelevy, mikä on tuolla nykyään tossakin moottorissa. Itse asiassa me ei olla keretty ajaa tonne, mutta me rakennettiin sinne jo loiskelevyjärjestelmä ja me todennäköisesti tullaan myymään noin nyt pois, koska ne on meillä ylimääräisenä. Ei me enää tarvita niitä. Elikkä siis tarvita. Ei muuta kuin YV, jos on RP ja haluaa siihen hyvät osat, uudet venakopat, niin meiltä löytyy ne ihan just kohta, kun tää kuivasumppu on asennettu. Niin, niin tää auttaa siihen, eli kun täällä on paljon öljyä, sä lähdet kiihyttää, se öljy työntyy taaksepäin, tossa ei ole loiskelevyä, niin se oksentaa kaiken tosta pihalla. Ja sit siellä varmaan moni ihmettelee, että minkä takia me tollaset tilattiin, kun meillä on jo, mutta otettiin koko setti ja ajateltiin näin, että myydään sitten tuplaosat pois, niin ei tarvitse sit kikkailla sitä, että onko sitä tai onko tätä. Hallaantureitakin meillä on tuonne, Valtonen on rakentanut tuonne järjestelmän, joten nekin todennäköisesti jää ylimääräisesti. Elikkä meillä oli suunnilleen kaikki paitsi sumppu ja pumppu. Puolet tosta setistä oli jo, mutta ei mitään, myydään noi tosta pois. Että kyllä ne on niinku ihan raha-arvoisia osia noikin tossa, että pistäkää RP-harrastajat sieltä hyveitä tai tekstiä videolle, niin mä vastailen sitten kaikki. Kaikki kommentit luetaan ja sinne vastaillaan. Wow! Wow! Okei, nyt kun meillä on tämmöset ihan yyperyyper ulkomailta tilatut osat, niin nyt meidän pitää alkaa tehdä näitä meidän jaksoja vähän niinku englanniksi. Okei! So, we have bought now to we bought Ross Performance Kit and the RP30 Skyline RP. Ei tästä tule mitään. Aika yleistä, että kun on joku kallis osa, se laitaa keskelle hallin lattiaa ja sitten yhtäkkiä vaan kun sun näkökenttä ilmestyy, tonne tulee jalat ja tonne tulee jalat ja sit vaan ihmetellä. Joo. Joo, tässä on tällainen, se pitäisi laittaa tonne. Nyt esitetään niin kuin tosi tyhmää. Mä tiedän, että tää on öljypumppu, mutta sitä mä en tiedä, että tää on avi-aid. Miten se lausutaan? Avi-aidi. Avaidin pumppu. Niin, niin. Sitten tässä on tämmönen osa, mikä laitetaan. Ton nykyinen öljypumppu on tämmönen. Tai sitten tavallaan tän sisällä on semmoista roottorit. Tää kotelo tulee sitten sen nykyisen tilalle, eli täytyy ottaa pois toi kone tuolta keulilta ja sit laittaa nämä kaikki osat, eli me täytyy ottaa toi moottori pois. No hei, siitä tää on sitten kiinnityspalikka. Oho, tällä kiinnitellään, pumppu laitetaan lohkon kylkeen tällä. Tää tulee sitten, no se tulee jonnekin, en tiedä minne. Tässä on tää, sanotteko te nyt sumpuksi, tai mä sanon tätä öljypohjaksi. Eli normaalisti öljypohjassa on semmoinen, niin kuin tossa, on semmoinen 13 litran öljytilavuus täällä näin. Ja se ei ole normaalia. Se ei ole normaalia. Normaali on joku 7. Me voidaan kuvaa, katsoa tonne. Eli tossa on, no, nykyinen Valtonen on tehnyt tähän, tää on märkä sumppu. Ja nyt meillä on kaikki öljy täällä näin. Ja se on levennetty sen takia, että aivan massiivinen sumppu. Ja sitten siellä on noista niinku saranat siellä sisällä. Me voidaan sitten näyttää kuvaa, kun se on niinku, että minkälainen se on. Mutta tämä on nyt semmoinen, että sitä ei säilytetäkään sitä öljyä tässä, vaan tämä kerää öljyn ja se menee sitten tuohon pumppuun. Ja, eli pumppu imee täältä ja se menee tuohon säiliöpönikkään, mikä on tossa. Eli se on niinku koko tämän sumpun idea, että toi moottori siellä olisi niinku lohko salapaikka. No pumppu imee täältä ja no myös, niin. Kyllä se imee myös täältä näin. Kyllähän se imee myös niinku näistä öljyä tänne säiliöön. Nimenomaan siis pumpun imu tulee täältä sumpusta. Niin. Ja sit se työntää sen säiliöön. Niin. Kyllä. Täällä on tähän, että toi kun on vapaassa tilassa, niin tää on alipaineistettu tila, joka tarkoittaa sitä, kun kampiakseli tässä myös heiluu, niin täällä ei ole öljyä niinku tilalla. Tai niin kuin siellä seassa ei ole öljyä niin kuin esteenä hidastamassa sitä kampiakselia. Ja sitten myös, kun kanavasta tulee tuolta kannesta, se valuu kanavia pitkin alaspäin se öljy, niin tämä myös samalla imee sieltä kannesta sitä öljyä. Että siellä koneessa on öljy vain
niissä laakeripinnoissa eikä siellä ylimääräisissä paikoissa. Tällä yritetään saada tällä järjestelmällä öljy oikeaan paikkaan. Se on niinku kiteytetty, että miksi me ostettiin tällainen setti. Ja tämähän maksoi niinku 10 000 euroa niinku tähän pisteeseen. Ja sitten, että siinä on kaikki letkut, systeemit, diibadaapat, niin se on vähän plus. Mutta tota noin, niin se, että tuo koneeseen on varmaan kohta laitettu 40 kiloa rahaa, niin se, että niitä kun muutaman kerran räjäyttää, niin tämä loppujen lopuksi maksaa itse sitten takaisin. Eiks näin? No niin, ja sitten? Sitten meillä on tota noin, niin täällä kannessa tämä. Tämä on tämmöiset niinku, joku, tää on niinku koneistettu systeemikansi, mikä tää on niinku sorvattu jollain sorvilla. CNC-sorvaus on CNC, paikallinen CNC-sorvari on hieronnut tällaiset ihan helvetin rummat kannet, mutta tota noin, ei niistä se enempää. Tää muoto voisi olla oikeasti siistimpi, tää on vähän tämmönen teknomuoto, mutta tota, nää on varmaan ihan, se on varmaan ihan jees. Et alipaineesta. Et ruvettiin vähän pähkäilemään sitä, että tarviiks tämmönen tota korvausilmaa huohotusta. Elikkä tämähän on tehty niin tosiaan, että täällä tänne menee ilma, tää huohotus toimii niinku tästä. Mut sitten se, että kun tää tekee jos halutaan alipaine tänne, niin kuinka paljon se sitten rikkoo sitä ajatusta, että tässä on huohotus, niin silloinhan sinne ei varsinaisesti tule alipainetta, koska se ottaa ilman täältä ja ei niinku tuu sitä alipainetta, että sitä imuvoimaa, mutta tota, siihen täytyy vähän perehtyä ja ei tämä nyt ihan ole silleen osta sarja heitä tonne, että me joudutaan vähän tota, niin miettimään, että mitä tässä tehdään, mutta tota, onneksi siihen löytyy varmasti vastauksia muilta kuin minulta, mutta tosiaan tässä on nämä kannet ja siihen huohotushommaan vielä palataan. Me vähän mietitään sitä, että kestääkö tiivisteet sitä niin kuin alipainetta, että vai pitääkö jostain saada niin kuin sitä ilmaa. Ottaako se männänrenkaiden välistä vai mistä sitä ilmaa ottaa? Täytyy selvittää. Sitten siinä oli se hammashihna, sillä tämä käytännössä pyörittää koko settiä ja tota noin, niin me ei haluta, että se menee rikki. Sitten on damperi, missä on trikkeripyörä. Tämä on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Hammasta ja sen sitten joku velho osaa sen varmaan sen meille säätää sille, että se toimii ja joku 7 kiloa tää painaa melkoinen mötikkä tuolla kampiakselin päässä. Sitten meillä on tota noin niin kotelo nokkaakselin tota noin asuntotunnistimelle, meillä on hallanturit jossain. Nää on varmaan jotain Pemari hallantureita. Tällä hetkellä tää on joku tämmönen. Joku hallianturi, tää varmaan toimii tosi hyvin tässä. Hallianturit on siellä seuraavassa paketissa. Eli se oli trikkeri. Eli se oli se, mikä lukee tota, no niin, siitä. Se on hyvä, että joku tietää täältä, jota mä vaan höpötän. Niin. Eikä tässä on hallianturi. Okei. Okei. Siis tässä on itsessään niinku kierte. Tää on vaan niinku tämmönen. Sä pulttaat sen kiinni siihen ja säädät sen oikeaan etäisyyteen. Aika jännä. Aika jänne. Mut nää on semmosia. Sitten tota niin mikä toi on? Mikä tää? Jakoblokki. Jakoblokki. Tää on jakoblokki, niinku jos ette tiennyt. Siis tämmönen jakoblokki. Älkää kysykö multa mikä on jakoblokki, ei mitään hajua. Markus, voitko kertoa mikä on hajublokki? Hajublokki. En mä suoraan osaa vastaa mikä tää on. Tää on palikka, mikä vaaditaan kun vaihdetaan märkäsumpusta kuivasumppuun. Joku. Tässä on itseasiassa, lukisiko tosi jotain. Mut pistäkää tosi arpeemiehet kommenttiin, että ootteko kiinnostuneet tosta. Mä laitan sitten hienot videot, että mitä kaikkea tosta jää ylimääräistä. Ja ei tosiaan myydä sen takia, että kun se mennyt rikki tai jotain, vaan me haetaan nyt varmuutta sinne 9000 RPM lukemiin. Ja toki voi tilaa Rossilta tämmösen, kun haluaa sinne 9000 lukemiin, niin tota noin. Niin. Tää on vaan vähän kalliimpi setti kuin toi meidän. Mut se meidän on kohta sitten myynnissä. Onks meillä Markus jotain sanottavaa vielä tästä? Joo, nää loput kaksi osaa on ihan turhia, ettei niitä tarvii selitellä. Toi tulee sinne moottorin taakse, jakoblokki. Ai tämä? Joo. Siis meillähän on sellainen jo. Joo, tuolla koneessa on oho. Sellainen oho. Haarotusosa. Niin. Tässä on sellainen haarotusosa. Ja ota ihan. Siis me ollaan ostettu ihan helvetisti, anteeksi vaan mun kiroilu,
ihan helvetisti sama josi. Tässä on vielä sellainen osa, mitä mä sanoin, että tätä ei tarvitse tilata, mutta se tilattiin silti, niin niitä on valmistama haaratusosa. Joka on sama periaatteessa kuin tuo, mutta... Siis tää on ihan täysin sama, mutta tää on musta ja pienempi ja toi on punainen ja kiiltävä. Siis haluatteko ostaa multa RP-osia? Nyt niitä meinaa löytyy! Siis meillä on ihan siinä, meillä on tupla RP. Miksköhän? No Niko on tilannut vähän kaiken näköisesti aivan turhaa. Mut jos joku haluaa ostaa RP-osia, niin nyt sit kyllä löytyy ylimääräisiä. Hyvä etu siinä, että voi antaa vinkkejä Nikolle, mitä tilata. Kun sanoo, että sä tarvii tällaisen, niin se tilaa sen. Nyt niitä tosiaan on niinku tuplamäärä, mikä voisi tarkoittaa, että kun Nikolle jää yksi setti ylimääräiseksi, niin eikö se olisi helppoa, kun joku kaveri olisi silleen, että mä voin nostaa sulta noin ylimääräiset osat ja sitten ei sun tarvii lähettää, ei tarvii etsiä ostajaa. Ei tarvitse tehdä myynti-ilmoitusta. Hyvä kaveri vaan tulee, että mä voin ostaa sut nää osat. Ja sit kun on tarpeeksi kerätty osia tollasen RP-moottoriin, niin tarvii vasta enää RP-lohko. Ja E92 pemari. Aivan. Eli mua on kusetettu. Eli Markku on käytännössä tilannut meikäläisen lompakolla yhden RP-30 olevan E92 drifterin. Näettekö tätä lampu tässä takaraivon? Mä voin editoida tuohon näin silleen. Vähän sumeen, kun se palaa vieläkin. Nyt on Keijolla semmonen olo, että vähän Keijolla kusetettu. Tähän sumeesti. Ai niin, eli ei me myydä niitä mihinkään, vaan se tulee niinku siihen. Joo. Oisitko ihan oikeasti? Se olisi kyllä itse asiassa ihan kova. RP30 E92. Oikeasti. Se olisi oikeastaan aika makea juttu. Tai 28. Miksei? 28 tai 30. Se olisi kova. Hei, yksi kysymys. Tilasitko sä ikinä sitä puolien pidikettä? Mitä puolien pidikettä? Se, mikä tulee näiden vakkilaisten puolien pitämään paikallaan. Tehdään siihen peltilevy. En. Tosi hieno peltilevy. Mutta siinä tuli joku juttu, että miksi mä en sitä tilannut. Siinä oli jotain, joku juttuhan siinä oli, miksi sitä ei... Tilille ei ollut katetta. No se on yksi vaihtoehto. Mutta siis se, että jonkun takia se tilaus ei mennyt oikein. Siitä vielä keskusteltiin, että mä en pystynyt sitä tilaamaan. Se oli jossain... Ei, kun se oli Briteissä. Niin olikin. Ne ei toimittanut Suomeen. Noniin. Eli mä olin tilaamassa sitä. Kyllä. Jouni tekee meille pellistä. Joo, mutta tehdään itse. Joo. Ensin tilataan tämmösiä hipo-hipo-osia ja sit väännetään pellistä joku semmonen lärpäke tuohon. Tää se jokkis vehkeeseen menee vähän peltilärpäke. Sillä sit siinä on 10 kiloa alumiini tingentien tangelit siinä ympärillä. Niin. Saadaan vähän semmonen tasapaino. Joo, harmonia kuntoon. Mut joo, se olisi kyllä oikeasti siis silleen, että olisi kova tehdä samalla. Aika kammoisen kokoiseen tää ahdin on kyllä. Pitäisikö oikein ottaa mittanaa? Minkä kokoinen ahdin sulla? Mikä on miehen mitta? Holsetti. Ihan perus holsetti. Perus holsetti. Mikä toi nyt sit on? No siitä saa jokainen päätellä heti. Ei tarvii tulla leveille tänne. Joo, elikkä... Ei herää ikinä. Kai sä tiedät, että tollain ahdin ei tuu ikin herää sulla. On sit kiva ajaa, kun ahdin herää 8 tonnis ja rajoitin on 8,5. Mitä muuta sitä aina kuulee? Noniin. Sen verran haluan vielä sanoa, että... Säiliö on nyt käynyt läpi. Säiliö on kolmen kallonan säiliö. Ja tää on sit missä se öljy. En tiedä, laskekaan mitä kolme kallona on. Minä en sitä tiedä. Mä kipuilin tosi kauan sitä, että painanko enteriä. Ja Juha sitten, joo, ei muuta kuin enteri. Ja sitten se yllytti tilaamaan tämän. Ja Finiktorin kautta saatiin tämä lähetykset, systeemit toimimaan. Että kiitoksia Rintasen Juhalle ja Finiktorille, että tämä setti on nyt tässä näin. Koska minun rallienglanti ei olisi Rose Performancelle riittänyt. Ehkä ne sen setin olisi sieltä osannut katsoa, mutta niin. Onneksi Juha yllytti, koska me ei olla muuta kuin viimeiset 3 vuotta sanottu, että tilaa tästä osoitteesta ja tilaa se heti ajoissa. No joo. Niin tilattiin nyt sitten silleen kuukausenne. Se on kyllä totta. Jätkät kyllä yritti sanoa, mutta
Mä en on se sitä... varmaan valmis osalistakin jossain, mitä tarvii. Mä en jotenkin saa tehtyä sitä päätöstä. Mun on tosi vaikea tehdä päätöksiä. En tiedä miksi. No, tää on 10 kilon päätös. Niin. Ja se, että meillä tulee Samsonassia, me ostettiin Wintersin perää ja 15 tonnin renkaita ja... Mä tässä vähän mietin tota, kun pojat miettivät tota pumpun laittamista ja minä ja Make katsottiin, että se menisi ensin tonne laturin tilalle. Sitten Niko tuli. Moi. Ja sanoi, että ei se tuu sinne. Siis pumppu tulee tähän. Että se menee sinne. Niin, siihen se tulee. Siinä on valmis kiinnityssarjat, niin se tulee niin. Tuolla. Ettekö te jatkaisi katsonut kuvia, että se on kaikissa kuvissa niinku tossa? Niin, sit kun se laittaa tonne, niin mehän menee pakosarja uusiksi. Ja, it is what it is. Ja todennäköisesti pitää moottorikangakettakin muokata. It is what it is. It is what it is. Ja tämän piti olla helppo asennus. No siis se on, kyllä tää on itse asiassa varmaan aika helppo asennus. Kaikki muu vaan ympärille joutuu tekemään muuta. Niin et... No, oota, mä voin kokeilla. Ei se nyt mennyt sinne. Mitä mä tekisinkään ilman teitä? Et mitään. Takaisin hommiin. Tämä ensimmäinen asiahan on toi säiliö, että mihin sen niinku... Varmaan tää konttihan se fiksu on. Tässä olisi nyt sieltä jotain tilaa. Sitten jos sen keulas laittaa tuonne runkopalkin viereen ihan eturenkaan etupuolelle, niin sitten yksi mälli se säiliö seinään, niin sitten on taas rutussa niin. Säiliö kaikki. Joo, se, siis onhan siinä se painohommakin. No se kyllä ei ole, jos se tulisi tuosta takakontista pikkasen läpi. Niin siis sitä on meinasi, että se ei haittaa yhtään. Näkee köyhät, että on sumppajärjestelmä. Niin. Se haittaa yhtään, jos tää kohta esimerkiksi näkyy siellä. Niin, tehdään niin. Pieni reikä. Sehän on ihan fine. Mut mitäs noi letkut sitten? Mistä ne vedetään? Tästä moottorille. Eihän. Joo, tilanne on tosiaan sellainen, että kuivasumppu ostettiin. Nyt me ruvetaan sitten sovittelemaan sitä. Kutsuttiin toi Åkermanin Janne, se on aikamoinen seppä. Sanotaan sivaseppäksi, koska se siltä onnistuu kaikki. Se on, niinku, se on fiksu kaveri. Ja tota noin, niin keksii kaikkea vähän, että miten mikäkin kannattaa tehdä ja oivaltaa. Käytetään niitä ihmisiä, kenellä on myös hyvin paljon tota noin, niin hyviä ideoita. Markus on tosi paljon nyt opiskellut tota aihetta ja katsonut koko yön videoita, mikä on tosi hieno juttu. Ja Markus tietää tosta asiasta nyt paljon. Nyt yritetään sitten järjestää tämä asia mahdollisimman oikein. Sitten tulee kyllä kova peli, maailmanluokan peli. Läin. Miten mulla on semmonen tunne, että aina kun Ville on täällä, me puretaan ihan helvetisti. Niin no. Mä en tiedä mikä siinä. Äijä osuu aina purkupäivin. Voitko tehdä? Siiva ykkös käytävä. Ai. Heitä tonne. Joo. Paluuseen heti. Mä oon siis 13 lenkkiä. Nyt on meno ja meininki. Mä muuta sanon. Tähän tulee jakoblokki. Muistit, kun mä sanoin eilen jakoblokki? Joo. Tulee tähän. Tulin vaan haistelemaan. Bensa haisee sille, että miksi Sami tuli siihen? Joo, siis ihan vaan tulin tästä tarkistaa, että homma on ok. Mä oon piellysmies. Miten saa koko ryhmän tätä paikalle? Ei muuta kuin tätä... Kanisteri auki. Oho. Ai sä purkasit sen. Täällä on kymmenys. Joo, vai pientä räistä? Asioita tapahtuu. Ei ole pientä räistä. Ei ole pientä. Nyt kävi näin. No niin, tämähän on vaan samannäköinen, kun Niko oli saanut Porvoossa kisaa. No sama lopputulos kyllä. Kaverista tuli heti paljon. Nyt tää näyttää heti paljon siistimmältä, kun tää on tuotettu kaikki pois, mitä siinä on tehty.
ja alusta. Hmm. Kaksi sanaa. Uusiksi meni. Siis hetkonen muuten. Tää on vuoden 1992 auto, jolloin tää on tänä vuonna täyttänyt, onko se viime vuonna? 30. 30 vuotta vanha. Pääsääks tää niinku historiikkisarjaa? Ja... No joo, mutta kun sä oot tuonne tulipeltiin kiinni. Mä ensin avasin tota keskellä olevaa. Keskellä olevaa? Mitä tää? Sitä avasin sitä, niin sit sitä sai käännettyä. Ihan vaan just saying. Se ei kädellä aukeessa pitää. No ei siinä mitään, laitetaan tänne, missä on vähän... Me löydettiin Makenkaan juttuja. Onko se niinku se, mä luulen, että kun te löysitte juttuja, niin se luulla, se, mulla on niinku semmoinen käsitys, että niinku en mä ainakaan saa mistään lisää rahaa. Mä kans on sitä mieltä nyt tämän asian suhteen. Voi vittu, se tuli kallis. Mä menen ehkä vielä kertaa takaisin. Ei, kyllä tän sä haluut nähdä. Sit tuut perässäni. Mennään kattoo. Se on make ilme kertoo. Tuo on niin kallis ilme. Mä oon nähnyt tuo ilme ennen ja... Tuo on niin kallis ilme. No. Mitä enemmän tätä purkaa, sitä paskemmaksi tää muuttuu. Tule nyt siellä. Onks mulla varaa tulla sinne? On. Pakko. Mä just kävin lepäämässä täällä yläkerrassa, koska oli vähän sellainen, niin kuin, että ihan niin kuin olisi vetänyt kolme patteria, mutta kun mä en ole juonut tänään patteria, niin... Oliko kahdenaan vai kolmenaan patteria? Kolmenaan. No pieni. Tota noin, niin... Tää on vähän huono hetki katsoa tällaisia, mutta katsotaan. Miten mä sanoisin? Katsotaan tälleen näin, kameraan päin, noin hymyillään ja sanotaan, että Niko, sulla on lohko halki sun moottorissa. Mitä? Kyllä. Kaksi peukkua ylös. Oikeesti? Otat säkin peukku. Mä näyttäisin, kun se meemi jätkä siellä tietokoneen. Yes! No ei oo ees paha. Ei kuulemma tarvii käyttää ihan kaikkia kiinnityksiä. Näin vaan, kato nyt. Ei ees oo paha. Tuo on vaan tolleen pikku halkeama. Voi olla, että sä tiesit tosta. Oi kiinnitykset. Niin. Mä voin kertoa lisää, että siinä takana menee yli 3 mm päässä ja takaseinämään. Täytyy varmaan täyttää sitä. Niin, jotain vähän vahvaa. No aika mieto oli reaktio kuitenkin. No ei oo ees paha. Vähän sikamassaa tohon ja... Vähän sinne joutuu tinaa laittaa. Mut sitä mä vaan mietin, että... Täyttää sitä ja missä se on valurautaa, ei pysty. Ei vaan. Ei. Asiakunnassa. Se on porattava isommaksi laittaa helikoille. Ja 3 mm päästä menee öli vai? Meneekö se? Miten vai niin? Siis sitä reikää porataan isommaksi, ei syvemmäksi. Oho. Paskaa vittu. Oho. Siis tää on ollut huonosti kiinni. Tää ei ollut niinku loppua, se on päässyt heilumaan. Koska ei tommonen tuu niinku mistään muusta kuin se, että se ei ollut kunnolla kiinni. Niin, koska se on päässyt tänne joo, päin niinku turpoamaan. Oliks toi se nurkka, missä oli joku 6 prikkaa välissä? Mm. Tota, sen verran mitä mä oon tutkinut RP30 ja 2 itse ton ero, niin suurin ero, jos on sanotaan yhdellä... On ihan paska. No se ei oo RP30, noniin. Nimenomaan! Mut siis se, että on... Tässä on niinku tosi paljon semmosia niinku... Tunnetta ja rakkautta ja voimaa ja ääntä ja... Tunne ja rakkaus tarkoittaa rahaa. Raha sama asia. Tässä moottorissa on... Ja tää ei oo hauis mitä mä näytän, vaan tässä on... Raha. Kohones! Mm. Joo. Mut niinku vähän sirompia osia niinku oikeesti on sellaisia, että ne on pikkasen... Mä haistan australialaiset niinku kengurut. Joo, mä menen takas lepäämään sitä, ei tää tärkeämpää ole. Mä en keskeytä enemmän. Siis, kyllä mulla niinku löytyy sanoja aika paljon erilaisia asioita ja tilanteisia, mut... Nyt loppu sanat kesken. Tuliko taas vääntynyt? Ei löydy sanoja kyllä, niinku, että miten niinku tän koko... Miten tästä sais niinku... Kun se, että kun tää ei oo niinku yhteen suuntaan vääntynyt, vaan tää on niinku väännetty mutkalle. Niin ei tätä ainakaan niinku käsin on väännetty. Siinä on ollut niinku tahdonvoimaa. Tässä on niinku ollut yritystä. Tää on sitä kun väännetään. Se on niinku kierro tonne suuntaan ja sit se on vähän kierro. Silloin kun lähdetään vääntää ja kääntää työkaluja, silloin pitää niinku vääntää. Siinä on niinku meininkiä.
Mä en kysy enempää. Siis ei tarvi selittää. Se on... meidän rautakangen, miten... Mä en halua nähdä teidän rautakangen. Jos sä saat kuusiokolla niinku tämmöseen kuntoon, niin mä en todellakaan halua tietää, minkä näköinen teidän rautakanki on. Mistä se nyt tulee? Hei, mä sanon täältä tästä. Ja, mutta näähän ei vissiin saisi oikeasti olla tyhjiä, koska sit nää menee rikki nää pumput. Mä pitäis olla vähän niinku bensiini. No se voitelee niitä. Kato. Taitava kaveri. Välitilanne raportti. Öljypohja on otettu irti. Se on tossa. Ja sit jos joku ihmettelee, että miksi mä en oo kääntänyt tätä ylös alasen ja purkannut silleen, niin siinä on sellainen homma, että jos tää olisi nyt ylös alasin. Katsotaan tätä roskan määrää, mitä ton tiivistepinnan putsaamisesta tulee. Niin osa olisi varmasti tuolla moottorissa. Se on paljon helpompi, että tässä näin päin putsaa ton pinnan oikeasti siistiksi ja puhtaaksi ja sit vasta kääntää koneen ylös alasi. Jokaisella on oma vapaa tyyli, mutta mä teen ton mieluummin tälleen. Seuraava välivaihe, mä otan ton pois. Noin, taas tilannepäivitys, öljypumppu on irti. Meneekö? Onhan se siellä jo. Sehän pohjasasti. Katsotaan miltä se näyttää. Vielä sinne vähän matkaa menisi ehkä. Laitaan silleen, että se on täydellinen. Se ei vaan mahtu sen hylsy sinne. Mahtuu. Se on just eikä melkein koolta. Sitten tuli heti niinku pari tonnin kalliimpi kone. Laitto sen siihen. Viper. Mitä siellä on? Mä nyt vielä selvitän. No, mitä Sepi? Tulet katsomaan. No minä tulen. Otetaan askarrelle. No, ihan mielenkiinnolla odottele, mitä olette askarrellut. Mä voin kertoa teille tässä vaiheesta. Ei pidä olla niin herkkiä. Kärryssä oli rikkinäiset valot. Joo. Katsokaa. Oho! Pistäs sellainen löytä. Tää on demonstroida, minä menen tänne itse koppiin. Täällä oli vanha tämän mittainen ledin. Ja täällä oli toinen. Ja. Niin meidän Niko sanoi, että kyllä ne toimii, ne on ollut siellä 20 vuotta. Niin. Niin 12 euroa maksamaan, että onko ne tää uudet kaikki. Ai joo. Siis sä ostit meille, sponssasit uudet valot. Kyllä, 9,50 valehtelin. Mä valehtelin, 9,50 euroa 99. No mut hei, ja. Sepi hoisi. Ja Sepi hoitaa, hashtag Sepi hoitaa ja late kans. Pojat siin vähän kaljatella ja vetänyt valoja. Ne rupi kattoo tommonillakin joka kerta. Otit sä kaljan mukaan? Mä en pitää humalemmas, kun mä käyn noilla sit. Mä kävin kerran vaihtaakin tän ledin, kun sinne ei liima mitään. No mutta hei, nyt te teitte hyödyllistä asiaa. Mistä se sähkö nyt tulee? Kärrystä. Tulee kärrystä. Tuolta kun pivaros on piuhan kiinni. Niin, mutta siis autosta. Autosta. Ei tule tosta. Ei tule tosta. No niin, hienoa. Se on aivan turha laittaa tuohon akkuun, kun kerran kesässä joku tarvii. Hyvä jätkä.